Hyvät kuulijat, olen matkalla kaikkein pyhimpään, nimittäin 5 tähden hotelli Helsingissä, ja siellä tarkemmin sanottuna siis hotellin nimi on Royal, mikä jotakin tää, hetkinen, täytyy katsoa oikein tosta kyllä. Royal, en minä osaa sanoa. Nyt kuitenkin hieno hotelli, ja tärkemmin sanottuna menen tapaamaan kokkia, ja kun on rankat portaat, nyt lähenee jo. Ja täältä löytyy. Kuuluu jo ääni pitkän aikaa. Kokkia jo. Hyvää päivää. Joo, hyvää päivää. Olenko oikeassa, että te olette tämän hienon hotellin pääkokki Huvudchefen nimeltään Per Schereikä? Kyllä mä olen Per Schereikä. Hauska tavata, oi. No, käsipäivä. Voi kauheeta, katsokaa nyt. Tämä on fantastista. Mun käsi on aivan tällaisessa kastikkeessa. No niin, on munkin käsi. Ruoka, jonka nimi on tuulta purjeissa. Aha, niin. No tästä juuri tuli nyt kysymään, ja saanhan hieman nyt vaivata. Joo, ei me tee nyt minkään pullaa tässä. Ei te voi vaivata tässä nyt pullaa. Niin, mutta siis kysyisin teiltä tässä ruoanlaiton lomassa tärkeitä asioita, jotka liittyvät EU-hun. Ja nythän on niin, että kun kaikki muuttuu EUn myötä, niin miten on muuttunut kokin työ, ja etenkin tämmöisessä hienosta ravintolassa, ja te varmaan olette nyt ollut ties missä ravintolassa. Oho. No, niin, että kertokaapas, miten herra Per Schereikä, miten on muuttunut tilanne? No niin, jos me tässä ohjassa laitan ruokaa, kun mulla on kuitenkin aikamoinen kiire, että pitää saada tämä kastike valmiiksi, kun siellä on saksalainen turistiryhmä, kun tuolla ja syö tämä ruoka, jonka mä just sanoin, että se on tämä tuulta purjeissa. Ai, teillä on merihenkinen viikko. Joo, meillä on merihenkinen viikko tässä. No se on muuttunut sillä tavalla, että kun mäkin olen nyt sentään, mä olen konditoriamestari alun pitäen ollut, no mä olen tehnyt kaiken näköiset ruuat, ja fantastista. Niin kyllä se on monipuolistunut hyvin paljon, ja mä olen myöskin ollut sitten rotaattoria ja rotari ollut ja rotaattoria. Mulla on kaikki nämä kääty kaulassa ja tällainen. No niinhän se nytkin oli. No nyt se ei kuitenkaan, jos mä, kato, kun se menee tuo kastike nyt kuuluukin. No, mä joudun katsomaan se miten tämä on muuttunut? No sillä tavalla, että totiin mä saan toteuttaa itseäni vähän enempi. Mä saan laati tämän, mulle annetaan vaan semmoinen raamikoura, sanotaan, että sä laadi nyt tämmönen teemaviikko, että nyt meillä on sitten Lappi-aiheinen, ja sitten meillä on riistaviikko, nyt meillä on merihenkinen viikko. No, onko piinaviikot? Mitä? Anteeksi. Mikä nyt on? Viinaviikot. Ai ne meni jo, nehän meni jo, nythän on jo huhtikuulla. Siitä törkeät kysymykset. Saanko me jatkaa? Tämä on fantastista. Nyt meillä on sitten tämmöinen saksalaisturisti. No se on muuttunut, oi helvetti, katsokaa kun ruokalista putto tonne. Niin on sillä tavalla, että nyt ei riitä se, että mä teken hyvä ruoka. Että mulle sanotaan, että okei, tossa sä loihdi tommonen viikko, että kun siellä on nyt merihenkinen viikko. No, okei, mä teen sen nyt, ja mulla on kalaa hyvin paljon siinä. Okei, joo, tämä on fantastista. Eikö te ole fantastista? On. Oletko te syönyt koskaan mun tekemät ruuat? En, mutta mitä tähän nyt kuuluu? Se ei riitä, että mä tekee hyvän ruoan. Valistunut eurooppalainen, se halu nähdä kokki, kuka on tehnyt kun se ruoan. Niin. Ja mä joudun alinoma lappamaan tosta ovesta, kato tonne. Se joudut ravaa ees takas. No niin, näin on. Mä joutun ravaa kuule ihan oikein. Mä joutun ravaa tonne raflan puolelle ja katso siitä mä joutun itse myöskin serveranssi sinne pöytään. No se tarkoittaa sitä, että vähemmän tarvii olla sitten semmonen tarjoilija kuin rava täällä sitten. Juopot rava täällä. Se oli ennen sillä tavalla Suomessa. Katso, että kokki oli siellä, ei saanut näyttää pannua ollenkaan tonne yleisöpuolelle, rahvaspuolelle. Ja sieltä tulee aina, tarjoilija tulee tänne minun puolelle sotkemaan. Jumalauta, kun se käy hermoille. Kuulkaa, kun mä teen
toi saatana. Taas katsotaanko se vaahto pitkin lattia. Mä joudun taas tehdä vatkamaan. Mä suurustan se hetkinen. Ei kun perkele se on jo noin iso. Mä pienestän se. Niin katso nyt mä pääsen sinne ja tapa. Se on kiva. Se on fantastista. Joo, fantastista. Mä pääsen tapaamaan erilaiset turistit siellä, mutta mun pitää oppia kieli. Niin. Ja se ei riitä, että mä vien se flamberatun sika sinne. Se on tässä näin oli. Niin. Tää on makkara. Tämähän on pelkkä makkara. Minkä niminen on? Minkä niminen tämä on? Mikä? Makkara. Tää pannaan tänne juuston alle. Se on merimiehen hautaus. Mitä muita nimisiä? Työlaulu. Tämä ruoka on työlaulu. Siinä ei ole mitään. Se on ihan tyhjä lautanen. Niin, no kun on nykyään se on työttömälle. Niin, aivan noin. Sitten tässä on... Merimiehen aivot. Ei vaan merimiehen vaivat. Jaa. Se on tehty tuollaisista hermafrodiiteista. Peräpukamista kasvattu ruoka. Sitten tässä on... petetyn laulu on siinä. Se on fantastinen annos. Se on pelkkää gotteria. Meidän kylän merilehmä on tämä annos. Se on tehty hylkeen persereisästä. Ne luulee, kato, että se on tämmönen, kato, tää fantastista. Niin, no näyttää. Ne luulee, että se on oktopussia, mutta ei se ole, se on muovipussia. Ja se on ne rinkunen. Hän vilkuttaa. Se on sen-niminen ruoka. Joo, se on jälkiruoka. Tarkoittaa, että aika lähtee imaan. Näin on. Mutta että jos te haluaa kuulla nyt tämä asia, kun mä sanon, että haluatteko te nähdä, kun mä käyn tarjoilemassa tämän ruuan noin? Haluun, ehdottomasti. Katsokaa nyt, mä peitän tämän makkarakaunistuksen, kun se tää on fantastista. Katsokaa, makkara pääs palaa pohja. Hiljaa. Makkara pääs palaa pohjan, mä peitin se tuolla merimiehen hautaus, mä peitin se tuolla saatana ruskea kastikkeella, kato. Eikä se haisu tule. Joo, ei. Niin mä menen tonne. Mä joudun viihdyttämään tämä yleisö. Mä joudun laulamaan niille. Tämä on mielenkiintoista. Kielellä vielä. Mitäs kieliä teillä etupäässä on? Lehmän kieltä. Ei vaan siis tämä. Joo, no nyt siellä on saksalaiset. Mä joudun kuulkaa laulamaan saksaksi. Mennään katsomaan. Mä otan tämän. Mennään. Tämä on mielenkiintoista. EU-kokki työssään Suomessa. Jaha, no nyt hieman, kyllä tää tästä ilmeisesti etenee. Nyt hän kokoaa juuri lautaset ja nyt lähdetään pöytään vienti. Sitten laulan niille. Pöytään vienti. Guten Tag. Etwas. Sitten ruvetaan. Sitten mä laulan niille, viihdytän vielä siinä päälle. Tämä on mielenkiintoista. Joo. Saksalaiset hymyilevät. Bitte schön, sagen Sie, schmeckt gut. Vor 2 Jahren bin ich auf die Idee gekommen, unser Kinoprogramm mit Kurzfilmen zu erweitern. Vor jeder Film sollte ein Kurzfilm als Vorprogramm laufen, so wie ich aus deiner Kindheit suchen, während meiner Kindheit kannte, die Stiefel Mütterliche behandelte. Aika hienosti. Anteeksi, jos tulee englantilaisia, mitä sitten tapahtuu? No sitten me tempastaan sama englanniksi, eihän siinä sen kummempaa näin. In addition to organization, the International Hamburger Short Film Festival, which presents the whole spectrum of the international short film scene, the short film agency has become through its field of work the rather for many others organizations with short film activities. Ai kun hieno. No nythän rouvat on syömään tonne muussa. Joo, tää on fantastista. Mutta että kaikki tämmönen joutuu. Ensi viikolla mä teen pelkän puuron, mä panen siihen voisilmä ja mä steppaan sen päällä tuolla lattialla. Ai on tämmönen alakroppa paljana, joo. Tää on fantastista. Tässä saa toteuttaa itse niinku ihan. Kiitos ylikokki, gastronomi, astronomi. Joo. Pääsy. Mutta mä annan yksi vinkki teille, älkää ikinä erehtykö syömään tämmönen paska. Tää puuro esimerkiksi tässä Styrmanin nimeltä, tää on ihan hirveä. Sitä on fantastista. Mä jatkan näiden kiusaamista täällä. Näkemiin. Jatkakaa. Tämä oli mielenkiintoista. Se on fantastinen päivä. Joo, okei, no hei. Näkemiin, hyvät kuulijat. Minä poistun. Haben Sie was genug, den Touren.